No niin, päivää. Olen tosiaan Puska Roni ja olen Keminmaassa kotikuntoutuksessa fysioterapeuttina. Ja mulla olisi tarkoitus tulla puhumaan, miten RAI-tietoa meillä kotikuntoutuksessa hyödynnetään. Ja no, siinä mielessä niin voisi ehkä sanoa, että otsikko ihan todentuntunut ole, koska ei me nyt mitenkään erityisesti nimenomaan vain kotikuntoutuksessa hyödynnetään, vaan nimenomaan tehdään tiivistä yhteistyötä kotihoidon kanssa. Mutta alkuun ihan kevyesti taustaa. Eli minusta oli ihan hyvä pohtia sitä, että mikä kotikuntoutuksen rooli on ylipäätänsä. Eli Keminmaassa me ajatellaan näin kotikuntoutuksesta, että se on kiinteä osa kotihoitoa. Me pyritään rikkomaan niitä rajoja ammattikuntien välillä, eli ei olla erillispalvelu niin sanotusti. Eli meille tulisi joku lähete ja mennään käymään asiakkaan tykönä ja tehdään omat temput ja sitten kerrotaan kotihoidolle, mitä tapahtuu. Ja tuo kakkoskohta liittyy siihen nimenomaan kiinteästi. Eli tämä oli vähän meillä semmoinen peilakokin toisaalta siellä, että mielletäänkö meidät avopalvelun jatkeena, eli toimijana, joka tekee kotikäynnit avopalvelun puolelta. Ja tosiaan kotikuntoutuksen ensisijainen tehtävä on tunnistaa ne asiakkaan voimavarat ja sitten sen moniammatillisen yhteistyön kautta valjastaa ne käyttöön siinä asiakkaan arjessa, yhteistyössä myös asiakkaan kanssa. No sitten noita yleisempiä kehitystyön syitä, miksi me tämmöiseen kehitystyöhön lähdettiin. No siinä niin kuin näkyy hyvin, niin RAI-arvio oli aika keskeisessä osiossa, eli meillä on ollut sen kanssa vähän ongelmia, on itse sen prosessin kanssa, mutta myös ehkä laatutekijöiden kanssa, miten saadaan niistä arvioista tasalaatuisia tai tasalaatuisempia, ja ennen kaikkea, miten saadaan ne toteutumaan jahlaan. Ja toki tässä on sekin myös huomioitava, että meillä RAIta käytetään palveluasumispäätösten tekemisessä, niin se olisi vähän hullunkurista, jos ne sitten oikein sakkaa kotihoidossa, ja nimenomaan siinä vaiheessa ei puututa siihen asiakkaan toimintakykyyn, ne mahdollisuudet on vielä hyvät. Ja kotikuntoutuksen tietenkin omana tavoitteena on ollut tuo arviointijakso, prosessin kehittäminen, eli tämähän on tämmöinen valtakunnallinen toimintamalli, mitä kotikuntoutuksessa tai kotikuntoutuksissa ympäri maata tällä hetkellä kehitellään. Osassa ollaan paljon pitemmällä kuin, osassa paikkakunnista ollaan paljon pitemmällä kuin toisissa, ja Lapissakin hyvin ajankohtainen asia. No tämähän se on tosiaan, mitä meillä on alueellisia kehittämistyöryhmiä Lapissa ja niissä, kun ollaan puhuttu, niin tämä on ehkä semmoinen tyypillinen tilanne, missä ollaan. Eli siellä on se RAI-prosessi kotihoidossa, mitä he pyörittää, pitkälti tekevät RAI-arviot asiakkaista. Ja kotikuntoutuksella on sitten tämä oma arviointijakso, missä arvioidaan sitten sitä asiakkaan kuntoutumispotentiaa ja suunnitellaan niitä kuntoutustoimia. Mutta siinä on kuitenkin se yhteistyöelementti olemassa kotihoidon kanssa. Niin tältä pohjalta me sitten lähdettiin tämmöistä ajatusta viemään eteenpäin, että mitä jos me yhdistetään ne molemmat. Eli kun niissä prosessissa on kuitenkin sen verran päällekkäisyyttä, että siinä periaatteessa voisi sanoa, että kotihoidolla voi olla jopa enemmän tehtävääkin sen takia, että me tullaan sinne kotikuntoutuksesta määrittelemään, että meidän pitäisi tällä lailla sitä kuntoutumista siinä arjessa hoitaa, ja he kuitenkin sitten itse arvioivat siinä RAI-arvion kautta, että miten sitä asiakkaan toimintakykyä voidaan parhaiten edistää tai ylläpitää. Ja sitten nähtiin tuo nimenomaan, että sitä yhteistyötä pitää eri ammattilaisten välillä lisätä kotihoidossa. Ja itse siinä meidän prosessimallissa, niin me periaatteessa otettiin siitä arviointijaksosta se 4 viikon ajanjakso, arviointiajanjakso, ja sitten jyvitettiin se RAI-HC sinne arviointijaksoon. Ja tosiaan niitä arvioita, kun tehdään siellä kotona kotihoidon kanssa, niin ne periaatteessa ne kriteerit, mitä me arvioidaan tai asiat, nousee sieltä RAIsta suoraan. Eli kyllä meillä kotihoidon työntekijöillä se RAI-arvio sisällöllisesti on aika tuttu, että mitä asioita siinä arvioidaan. Niin. Eli sitten, jos katsotaan ihan sitä meidän prosessikuvausta, miten se prosessi käytännössä etenee siellä. Eli tosiaan se
kotihoidon arviointijaksoon, kotihoidon ja kotikuntoutukseen ja kyllä tässä tapauksessa voisi sanoa, että kotisairaanhoidonkin yhteinen, meidän yhteisprosessi. Ja arviointijakso toteutetaan kaikille asiakkaille, jotka on hakeutumassa säännölliseen palvelun piiriin kotihoidossa. Eli ei olla rajattu sitä oikeastaan muuten kuin tilapäiset asiakkuudet ja sitten saattohoito on semmoinen, missä ei olla erikseen arviointijaksoa toteutettu. Ja tosiaan moniammatillisessa yhteistyössä tehdään hommia. Eli fysioterapeutti kyllä ja toimintaterapeutti kulkee kotihoidonhoitajien mukana siellä asiakaskäynneillä ja yhdessä mietitään niitä. Toki meillä sitten voi olla niitä ihan omia kuntoutustoimia, mitä asiakkaan kanssa tehdään, mutta että ennen kaikkea sieltä arjestahan ne lähtee ne haasteet ja siellä meidän pitää saada sitä niin tuota kuntoutumista aikaankin siinä asiakkaan omassa arjessa. Eli jaksolla voi ajatella, että on kaksi päätavoitetta. Kartoittaa se asiakkaan toimintakyky ja voimavarat ja sitten valjastaa ne mahdollisimman tehokkaasti käyttöön siellä asiakkaan omassa arjessa ja ympäristössä. Ja sitten toisaalta tavoitteena olisi sovittaa ne kotihoidon palvelut mahdollisimman hyvin mätsäämään niiden asiakkaiden tarpeiden kanssa. Ja jaksohan käynnistyy meillä palveluohjauksen kautta, mikä on varmaan aika tavallinen kupletti näissä, miten se etenee. Eli palveluohjauksesta nyt voisi sanoa, että tarvittaessa meillä palveluohjaaja kyllä pyytää muitakin ammattilaisia mukaan sinne palvelutarpeen arvion käynnille. Mutta että on myös semmoisia, että siinä on ihan palveluohjaaja ja omainen ja asiakas itse. Ja palveluohjauksessa on tuo meillä RISE Screener kautta Oulu Screener käytössä. Se on ehkä semmoinen vielä, missä me pitää vähän kuvioita miettiä, koska se ei oikein taho keskustella tässä tuon Raihoosen kanssa niin tehokkaasti. Eli olen näin ymmärtänyt, että niitä tietoja ei saa siirtymään tuonne Raihoosen puolelle, mitä sieltä tullaan. No sitten ihan konkreettisesti tuo arviointijakson eteneminen viikoittain. Eli ollaan koitettu tähän vähän tämmöiset teemat niin sanotusti miettiä. Eli viikolla yksi arviointijakson käynnistys on ja ensimmäisellä viikolla tai ensimmäisillä viikolla varsinkin me pyritään olemaan kotikuntoutuksesta mahdollisimman paljon mukana niillä käynneilläkin, jotta me nähdään siellä arjessa, miten se asiakas toimii eri arkitoimintojen yhteydessä ja minkälaisia haasteita siellä mahdollisesti on. Ja samalla arvioidaan sitten nuo apuvälinetarpeet yksilöllisesti ja toimitetaan asiakkaalle tarvittavat välineet kotiin. Ja sitten samalla myös kotisairaanhoito käy arviokäynnillä asiakkaan luona. Eli niitä terveydellisiä asioita asiakkaan kanssa läpi. Eli siellä voi olla monesti asiakkaita, jotka meidän piirin kun hakkeutuu, niin voi olla monta vuotta, kun on viimeksi käynyt lääkärillä tai terveydenhoitajan paikkeilla. Että ei ole kauheasti mitään ajantasasta tietoa siitä terveydentilasta. No sitten viikko kaksi on oikeastaan isona teemana omahoitajuus meillä, eli pyritään siihen viikon kaksi aikana viimeistään saamaan se omahoitaja asiakkaalle valittua. Ja edelleen se asiakkaan toimintakyvyn kartoittaminen jatkuu tässä kohtaa, että meillä koko henkilöstö, joka siellä kulkee, toteuttaa sitä arviota. Ja meillä on viikoittain tiimipalaveri kotihoidossa, jossa nämä käyhään läpi sitten nämä arviointijaksolaiset. Eli jaetaan sitä tietoa, mitä ollaan havaittu siellä. Ja ennen kaikkea tiedotetaan sitä omahoitajia. No sitten viikolla kolme on se RAI-ohjelmassa. Eli arvio tehdään yhteistyössä omahoitaja, kotikuntoutus, asiakas. Ja jos on omaisia läsnä siinä, niin voidaan hyödyntää myös heitä. Ja sitten meillä on ollut semmoinen käytäntö tuossa, että omahoitaja sopii yhteispalaveri asiakkaan ja omaisten kanssa, eli voidaan pitää vielä sitten niin kuin vaikka jakson päättyessä erikseen palaveri, jossa käydään läpi sitä jaksoa, miten meillä on mennyt. Ja sitten toisaalta myös yhdessä vielä pähkäillä, että miltä se tämä meidän suunnitelma näyttää kotihoidon palveluiden kannalta tai kuntoutussuunnitelman kannalta. Mutta viikolla neljästä sen RAI-arvion pohjalta
on se palvelu- ja, hoito- ja palvelusuunnitelman ja kuntoutussuunnitelman laatiminen. Ja sitten kun viikko 4 napsahtaa umpeen, niin käynnistetään palvelut suunnitelman mukaan. Mutta tässä kohtaa voi sanoa, että on ollut useita semmoisiakin asiakaskeissejä, että viikon 4 jälkeen ei ole jäänyt mitään muuta kuin tukipalveluita asiakkaalle. Mutta että näistä useimmat on ehkä olleet sitten juuri vuodeosastolta ohjautuneet meille. Heillä on joku akuutti postoperatiivinen tila tai sitten niin murtuman jälkeinen tila. Eli on ollut oletettavaakin, että tässä tapahtuu kuntoutumista. Ja tosiaan tässä on sitten, näitä me käyttiinkin jo läpi tuossa. Eli tuo tosiaan kanssa, jos me saadaan se omaistenkin kanssa se palaveri järjestettyä, niin siinä pyritään myös sopimaan valmiiksi sitä, että kun tulee se puolivuotispäivitys raihin, että jos he haluavat olla silloinkin mukana, niin oma hoitaja voi hyvissä ajoin sitten heille ilmoittaa ajankohtaa, milloin sitä oltaisiin kaavailemassa. No hyötyjä, mitä me ollaan koettu tästä toimintamallista. Eli vielä tämä on meillä hyvin tuore. Ollaan tammikuusta asti näitä arviointijaksoja pyöritetty, eli ei periaatteessa ole vielä ihan muutama tämmöinen seuranta-arvio tehty, niin sen puoleen niin semmoista raakaa dattaa on vielä suht vähän. Mutta että semmoisia konkreettisia hyötyjä, mitä nyt on huomattu, niin kyllä meidän mielestä ollaan saatu paremmin se asiakkaan toimintakyky ja ne voimavarat näkymään siellä, että saadaan tuotua ne paremmin esille. Ja tältä pohjalta myös niin kuin ne palvelut suunnitellaan ja ne toteutuu yksilöllisemmin niiden tarpeiden mukaan. Ja no tuo nyt on ollut yksi semmoinen työnantajan kannalta ehkä varsinkin positiivinen asia, että ne ensiarviot on nyt sitten suht lailla ajallaan valmistunut, että ei ole puoli vuotta ollut asiakkaana meille, sitten tulee ensimmäinen RAI-arvio tehtyä. Ja kyllä ne siihen laatuun arviossa on. Kyllä me ollaan koettu hyvänä se, että kun ne tehdään yhteistyössä, moniammatillisessa yhteistyössä. Ja varsinkin itsellä tuntuu silleen RAI-arvion suhteen, että kun me ollaan kuitenkin kuntoutusalan ammattilaiset, tehdään vähän niin kuin leipätyönä tätä toimintakyvyn arviota, niin miksi me ei oltaisi mukana RAI-arvion tekemisessäkin? No sitten tosiaan tuo meidän toimintamallin, kun me tehdään käyntejä yhteistyössä, niin kyllä se on lisännyt yhteistyötä muutenkin kotihoidon kanssa ja parantanut sitä yhteistyötä. Eli keskustelua tulee paljon enemmän. Meihin otetaan yhteyttä, meidän hihaan tartutaan kiinni paljon kevyemmin perustein, jos niin voi sanoa. Eli sitä keskustelua käyhään asiakkaista myös arviointijaksojen ulkopuolella. Ja sitten kyllä me on tuon kokenut hyötynä, että kun yhteistyö kotihoidon kanssa on tiivistynyt, niin me saadaan paljon kattavammin tietoa siitä asiakkaan arkitoimintakyvystä. Koska tuohan nyt on semmoinen yksinkertainen esimerkki, että fysioterapeutit keskimäärin tekee päivätyötä, niin eihän me tiedä yhtään, mitä siellä illalla tapahtuu, jos me ei saada kotihoidolta sitä tietoa. Saatikka, että miten sillä asiakkaalla vaikka yöt mennyt. Nukkuuko se öisin vai mitä se tekee? Ja sitten tuo omaisten mukaan ottaminen on kanssa ollut erittäin tärkeä. Ihan siltäkin kannalta, että sitten siinä kohtaa, kun ne palvelut päätetään, niin oltaisiin kaikki samoilla linjoilla, että tämä on niin kuin se paras ratkaisu asiakkaan kannalta, että tällä lailla lähdetään etenemään. Ja toisaalta sitten omaiset on itsekin kartalla siitä, että mitä tässä nyt tapahtuu tulevien viikkojen, tulevien kuukausien aikana. Mikä on se suunnitelma? No sitten minä noita koitin miettiä ihan niitä hyötyjä kotikuntoutuksen kannalta, mitä niitä olisi. Niin kyllähän RAI-arviossa se hyöty ehdottomasti on, että se datan määrä, mitä me saadaan asiakkaasta sen arvion kautta, niin onhan se huikea määrä. Ja kyllähän se vaan on tosiasia, että mitä enemmän siihen tiedät asiakkaasta, niin sitä helpompi sulla on tehdä suunnitelmia sen toimintakyvyn tukemiseksi. Ja sitten totta kai tuo, että
kun on tämmöinen laaja-alainen arviointi, ja sitten kun tietää vielä, että se on luotettavaa tietoa, mitä sieltä saadaan, se on vertailtavissa ja toistettavissa arviot, niin ei tämmöisiä työkaluja aivan kauhean paljon ole, mitä mekin voitaisiin kotikuntoutuksella hyödyntää. Ja toisaalta tuntuu sitten sekin, että no miksi mä pitäisi niin sillä omalla arviointijaksolla väkisin koittaa kehitellä joku oma mittaristo, millä me saadaan se kuntoutuminen näkyviksi sinne. Ja kuitenkin taas, jos niin se on oleellisinta, nimenomaan se, että miten se ihminen toimii siellä omassa arjessa. Ei niinkään se, että mitä niille vaikka diagnooseille tapahtuu, miten me saadaan niihin puututtua. Ja kyllähän tuo toisaalta sitten se hyöty on ollut myös se, että me ollaan niitä kuntoutustoimia saatu tuotua lähemmäs arkea. Eli se, että niin jos se asiakkaan vaikka isoin ongelma on ollut, että ei pääse itsenäisesti niin kotona vessaan siirtymään, niin jos me siihen ollaan keksitty ratkaisu, niin ihan siellä konkretiassa, eli ollaan pystytty arjessa niin simuloimaan se, miten sinne asiakas pääsisi omatoimisesti sinne vessaan siirtymään, niin onhan se nyt paljon asiakkaan kannalta hyödyllisempää se kuin, että ohjelmoi ihan joku jumppaohjelma pelkästään kotia. Että siinä on aina sitten se riski, että miten ne niin uudet voimavarat, mitä me mahdollisesti saadaan siinä kehitettyä, niin miten ne sitten siirtyy sinne arkeen, vai siirtyykö ne ollenkaan, jos ei niitä treenata. No sitten tuossa on loppuun vielä muutamia vinkkejä kehitystyöhön. Täällä on asioita, mitkä on varmasti noussut aamupäivänkin puheenvuoroissa esiin. Mutta noita ei voi varsinkaan riittävästi painottaa sitä yhteistyön merkitystä. Eli kyllä sitä kannattaa kehittää kotihoidon välillä. Eli ottakaa kotihoidoissa kotikuntoutus vähän tiiviimpään syleilyyn vielä mukaan sinne palvelurakenteisiin. Ja toisaalta ottakaa kotikuntoutus myös niihin RAI-arvioihin kotihoidossa tai tietenkin muissakin toimipisteissä, missä kuntoutus on edustettuna ja RAI-arvioita hyödynnetään. Kyllä. Ja sitten nuo ne on oikeastaan tuo varmaan yksi isoimpia asioita, niin nuo kirjaamiskäytänteet. Että ne on ainakin ollut meillä, mitkä on eniten kohta vaatinut sitä kehitystyötä ja miettimistä, että miten me saadaan ne toimimaan ja palvelemaan kaikista järkevimmin. Ja yhtenä, joka ei tässä listalla ole, niin minkä me voisin vielä niin kuin, voisiko varoituksen sanana, ennen kaikkea jos tämmöisiä arviointijaksoja niin alkaa kehittämään, niin valitettavasti näyttää siltä, että meidän potilastietojärjestelmät taittuu tosi huonosti näihin arviointijaksomalleihin, varsinkin jos on semmoisia jaksoja, joille on määritelty päivähinta, niin se ei oikein, esimerkiksi meillä on Kemiimaassa Pegasus käytössä, joka ei tunnista tämmöistä päivähintaista palvelua, vaan tässä niin tämmöinen allekirjoittanut fysioterapeutti saapi joka perjantai klikkailla laskutukseen estoon käyntejä sen takia, että ne muuten menisi vähän liian kallis lasku asiakkaalle ja siellä saattaisi joku muukin saada kohtauksen. Mutta mulla ei tästä tämän enempää. Kiitoksia teille mielenkiinnosta. Niin, kiitoksia. Se oli hyvin käytännönläheinen esitys. Todella hyvä ja havainnollinen. Nyt vielä tässä on aikaa meillä hyvin, kun esiintyjät on pysynyt ihaltavasti aikataulussa, niin ennen kuin meillä tämä kahvittelu alkaa, niin ja sittenkään ihmeessä, jos on huomioita, kysymyksiä, niin sana on vapaa, olkaa hyvä. Onko niin taas, että sieltä Matti kommentoi. Toi on vaikuttava kertomus siitä, että saadaan yhdessä toimivalla suunnitelmallisella järjestelmällisellä työllä
hyviä tuloksia. Perinteisesti isoimpia haasteita on kotihoitoasiakkaan siirtymiset erityisesti sairaalan ja kodin väliä. Ja silloin se kysymys oikeastaan kuuluu, että miten hyvin erikoissairaanhoidossa luotetaan tähän keminmaalaiseen kotikuntoutukseen. Osataanko se ottaa huomioon siinä, mitä Hanna aamupäivällä puhui tästä sairaalahoitoon liittyvästä kuntoutuksesta, jonka siis pitäisi alkaa siellä sairaalassa ja jatkua sitten tuossa teidän työssä. Joo. No, siinä voisi, mikä mulla on oma tuntuma, meillä tuolla tuo ylipäätänsä perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon välinen yhteistyö, niin elää aika murroksessa tällä hetkellä muutenkin. Eli osalle voi olla, että isommallekin osallekin on tuttu tuo meidän alueen Meri-Lapin yksityistämishanke, mikä siellä on tapahtunut. Eli siellä on Mehiläinen tuottaa erikoissairaanhoidon palvelut ja osaan perusterveydenhuollon palveluista. Ja vieläpä sillä lailla, että Keminmaaltakin terveyspalvelut meni Mehiläiselle, mutta meni eri Mehiläiselle. Eli meillä on siellä alueellisesti nyt periaatteessa 3 Mehiläisen yritystä, jotka pyörittää toimintaa. Eli on tämä Länsipohja, sitten on Keminmaassa Mehiläinen terveyspalvelut ja sitten on vielä Mehiläinen työelämäpalvelut. Eli se on aika semmoinen sekalainen kupletti ja siinä yhteistyössä meillä on paljon kehittämistä. Ollaan tuolla niin kuin paikallisesti oman vuodeosaston kanssa saatu kuitenkin sitä kehitystyötä menee vähän eteenpäin. Ei ole enää semmoisia ihan niin kuin hasardikottiutumisia, että on yhtäkkiä mummakka oven takana ja kotihoitoon tulee soitto, että se meni tunti sitten. Mutta noissa me ollaan varsinkin minusta nämä niin kuin postoperatiiviset asiakkaat. Eli me ollaan voitu siinä hyödyntää toisaalta tätä arviointijaksoa vähän niin kuin semmoisena saattaen kotiin menetelmänä. Eli voidaan tilapäisesti suunnitella asiakkaan kanssa, että no, jos sinne otetaan niin kevyyttä tukea näin alkuvaiheessa ja se voi sitten sen palvelun purkaa sitä mukaan, kun tarve sen sallii tai tilanne sen sallii. Mutta vastasiko kysymykseen? Oliko vielä sitten jotain tähän tässä nimittäin? Tällä viestiseinällä on hieman näin jälkikäteen yksi kommentti tai kysymys Matille ilmeisesti ilmestynyt, että näitä, jos ajatellaan näitä tuloksia ja kysymyksiä, niin itsemääräämisoikeuden kannalta niin ilmeisesti nostettu, olettaisiin näin, että tämä Matille tämä kysymys osoitettu. Saman tekevää, minkä mikrofonin tässä ottaa. Mitkä tulokset näkisit tärkeimmiksi ymmärtää oikein itsemääräämisoikeuden kannalta? No siis itsemääräämisoikeuden kannalta oikeastaan se kysymys tuossa on, että asiakas ymmärtää, mitä se on, mitä hänestä on kirjattu tai että tietää ja tai hänellä on ainakin mahdollisuus se tietää. Että se ei ole niinkään kysymyksistä, vaan se on siitä toimintatavassa, että missä määrin asiakas on mukana ja millä tavalla se keskustelu käydään niin, että hän myös tietää, että nyt tästä arkisuoriutumisesta merkittiin, että hän on kohtalaisesti tai huomattavasti merkittävässä määrin avun tarpeita. Ja jos hän on kovin eri mieltä, niin sit siitä täytyy käydä keskustelua. Raja-arviointihan on potilasasiakirja tai asiakasasiakirjakirjaus, ja se on siis ammattihenkilön kirjaus, ja ammattihenkilö tekee sen niin kuin oikeaksi arvioi, ja jos henkilö itse on ehdottomasti eri mieltä, niin silti ammattihenkilö kirjaa niin kuin oikeaksi arvioi. Mutta se itsemääräämisoikeusnäkökulmasta, että silloin asiakkailla pitää olla ymmärrys, että näin on päässyt tapahtumaan. Muutoin, mikähän tuo nyt sitten olisi, siis mikä vastaus
Mä yritän tulkita tätä kysymystä, että minkälainen olisi se vastaus tai se tieto johonkin kysymykseen annettuna vastauksena, joka virheellisenä loukkaisi sen asiakkaan itsemääräämisoikeutta. Siis nyt sitten no silloin täytyy olettaa, että joku kysymys menee virheellisenä. No, kaikki sellainen tieto, jolla on merkitystä päätöksenteon kannalta. Jokainen kysymys, joka vaikuttaa sellaiseen mittariin, jonka perusteella aiotaan tehdä jotain. Jos se on väärin asiakkaan mielestä, niin silloin asiakkaan mielestä hänen päätöksensä perustuu väärään tietoon. Ja kun mä sanoin tuossa esityksessä, että mikä tahansa kysymys voi olla merkityksellinen päätöksenteon kannalta, niin silloin vastaus on yleisellä tasolla, että mikä hyvänsä kysymys on tuolla tavalla tärkeä. Mutta se on jokaisen asiakasprosessin kohdalla erilainen. Ei ole niin tärkeää sellaiset kysymykset, joiden perusteella ei aiota tehdä mitään päätöksiä. Nekin voi sitten vaikuttaa siihen, minkälaista vertailutietoa tulee siitä yksiköstä, kun lasketaan yhteen kaikki asiakkaat. Mutta se ei ole enää sitten asiakkaan itsemääräämisoikeusongelma, vaan se on se, että näyttääkö meidän yksikkö sitten hyvältä ja saadaanko me nostaa se kissan häntä pystyyn vai ei. Kiitoksia. Se oli tyhjentävä vastaus tähän ja nyt olettaisin, että aika hyvä aika alkaa olla tänne kahvihetkelle.